Tosiaan tuli tämmönen Canyonin Turgue on hommattua. Oli hyvässä tarjouksessa. Just näitä Maltsunmäkiä aatelle. Ja muutenkin systeemiä parkkeja. Vähän ehkä tää Geo ei oo ihan omiaan tämmöiseen jyrkkiin nousuihin, mutta ja tälläkin ylös menee. Ainakin kevyemmin luomolla. Luomolla mä oon aina työntänyt tän vähän ylös. Katsotaan, mitä tää tulee sitä alas. Ramparit pätkät. Eiköhän aloiteta A-linjalla. Tosiaan malli on tää On 7 alumiininen. Perustaso Z-kellona. Super Deluxe Ultimate lamamalli kanssa. Kyllä pehmeä alusta. Kikassa luomussa on melkein saman verran joustoa, mutta on tää pehmeämpi. Lisäpaino vai uudet iskarit. Kidossa on hakemista. Takarenkaan paino sama siihen jykevämpään. Se johtuu lisäpainosta. Näyttää vaan kerran vauhtia. Joo, fiksu kokoonpano hintaiseksi. Seuraavaksi Keikane. Tuntuu oudolta, kun voi lähteä niin nopeasti alas nousun jälkeen. Voimasiirto tässä on Deorin jarrujen myötä. Toinen jarrukahva sai rikki. Mikäs reitti valitaan? On tällä kertaa täällä. Vähän vielä totuttaa uuteen pyörään. Vähän erilainen Geo. Droppipätkää mä en olekaan vielä tällä pyörällä tai tänään edes ajanut. Vähän jännittää. Siinä on muutenkin parit kohdat, mitä mä en ole vielä testannut, kun on käynyt niin harvoin täällä Maltsussa. Jään vielä kokeilemaan. Todella eleettömästi otti tuon. Hetkinen. Vai työntöt on vähän jännittävät. Tästä näkee vähän huonosti kun reppaa. En tiedä mihin laipureet mennään. Mitäs tää? Ei kyllä. Mutta siellä totakaan haltuu. Kyllä vähän vauhit jalkaan. Taas seuraavaksi oranssi. Mikään mega akku tässä pyörässä ei oo. No, onks tää nyt 13 nousua ja mulla on 2 pakkia jäljellä. Silti 2 nousua verrattuna siihen luomulahja. Oh. Toi pitää uskaltaa tulla. Hienoa pätkä. Perää. Takas ylös. Voitais ottaa hissilinja. Ei tää kyllä ihan ilmastohommaa sähkölläkään vaikka mä tosin mulla on jo 4 ajopäiväputki.
Yeah. Kokeilla sit vielä lisko. Tässä on se puulaituri nokka. Hetkinen. Harvemmin tulee jotain. Jaas. Aikaisemmin sanoin, että tosi elettömästi veti ton, kun testasin ton nokan, mutta nyt lähti jotenkin jakelemaan peräkorkeata. Tai jalat lähti polkimelta. Tää alusta. Osa 2. Vähän kyllä jää kaipaamaan säätöjä iskareissa, kun nyt on oikeastaan saa muuta kuin ilman paineella. Semmosen jämlen, kun mä oon tottunut aamukyössä. Jota voisi lisäillä. Jakkanen. On hyvä. Enemmän irtoa ja kuusi. Mihin sitä sitten? Mikäs tää on? Semmonen pyörä. Muuten vakio, mutta takarenkaan vaihdoin heti jykevämmäksi. Liukupuhdisputket sai jo vähän osumaan. Samaten jarru. Se kahva kävi nyt jotain. Ei muuta kuin kovaa ajoa.